Ja tervetuloa vihdoin ja viimein 11 osaan Pussista asuntoautoksi sarjassa. Kuten ehkä tarkkasilmäisimmät ehtii jo hoksata, niin tässä on joku tehnyt pienet kepposet mulle. Et jos esimerkiksi pitäisi päästä tuosta pois, niin voisi tehdä vähän tiukkaa tämän pysäköinnin kanssa. Mulla on kyllä siinä varattu lappu, mutta se on ollut ilmeisesti liian vaikea lukea. Tää jakso on nyt semmonen, että käydään läpi about kaikki. Tutkitaan vähän ruumaa, tutkitaan vähän sisätiloja. Ja samaan aikaan tää jakso on myös semmonen näin piirrät pöllön. Koska edellisen osan jälkeen on ehtinyt tapahtua tosi paljon kaikkea uutta. Enkä varmasti muista kaikkea sitä kertoakaan. Mut lähdetään liikkeelle tuolta ruumasta. Käydään ihan luukku kerrallaan läpi ja katsotaan, että mitä siellä missäkin on. Ja tämän joulukalenterin ensimmäisestä luukusta löytyy akusto. Tämähän asennettiin jo kauan sitten tänne paikalleen. Se mitä tähän on tullut lisää, niin tuossa on akkujen oikealla puolella näkyy tuo sähkön sisäänotto. Eli nyt tänne pystyy syöttämään sitten seinästä sähköä. Se menee ensimmäisenä tuonne inverterille, joka sitten jakaa sen sisätilalla tilan suuntaan ja sitten myöskin noita akkuja lataa siinä samalla. Akkujen kanssa oli vähän hämminkiä aiemmin. Ne meni niin tyhjäksi kertaalle, että niitä ei saanut enää ladattua kunnolla. Mutta ne kävi kaupassa sitten mutkan ja niihin laitettiin uusi latinki sisälle, niin nyt ne on taas toiminut ihan kunnolla. Akkujen yläpuolella näkyy tuo sulakeboksi. Sieltä lähtee jätevesipumpulle, raitisvesipumpulle, valoille, mihinkähän vielä siitä lähteekään. Sähköä sitten ihan suoraan 24-volttisena. Ja sitten tuolla on vielä tuo aurinkolaturi, eli noista katoilla olevista aurinkokennoista tulevan sähkön muuntamiseksi siihen malliin, että se menee sitten tonne akkuun sisälle. Sitten mennään tuohon seuraavalle luukulle. Eli täällä on sitten nämä jätevesisäiliöt, joita rakenneltiin muistaakseni jaksossa 6. Tää vasemmanpuoleinen isompi, tää on harmaa vesisäiliö. Eli sinne tulee keittiöstä, suihkusta, pesukoneilta vedet. Ja sitten tuossa oikealla on tuo septisäiliö, joka sitten sinne tulee vessasta. Ja myöskin vähän pakon sanelemana sinne tulee vessan lavuaarista vedet. Se on silleen vähän harmi, koska tuo on aika pieni tuo säiliö, niin sitä haluaisi säästää mahdollisimman paljon. Niin joka kerta kun pesee käsiä, niin se sitten täyttyy vähän sen lisää. Aika pieniä huolia elämässä. Sitten siinä on, välissä on niiden tyhjennysletkut. Se on tällä hetkellä vielä teipattu kiinni toisiinsa nuo kynsiliittimet. Mä en ole ehtinyt tehdä niihin semmoista kunnollista lukitussysteemiä. Kynsiliittimillä on siis jatkoletku paikallaan ja se tahtoo hyvin helposti yrittää kiertyä just sen verran, että sieltä sitten vuotaa välistä ja sitä haluaa välttää, kun näitä tankkeja tyhjentelee. Kokonaisuutena tankit on toiminut tosi hyvin. Pumput on tehnyt tehtävänsä niin kuin on toivottua. Kyllä sieltä vaan matkan varrelta aina löytyy paikkoja, joihin sen voi sitten tyhjentämässä käydä ton jäteveden. Sitten tuolla näkyy tuo boileri. Ja sehän on koko tämän systeemin lämmitysjärjestelmän ydin, eli sinne varastoituu se lämpö, jolla sitten lattialämmitykseenkin ja pattereihin pumpataan lisää lämpöä kun tarvii. Sieltä otetaan tonne oikealle päin lämpöä ulos. Vasemmalta puolelta tulee sitten sisälle putket, jotka tulee lisälämmittimeltä. Eli tuolta löytyy tuolta lokasuojan alta oikealta, eli matkustajan puolelta, niin diesellämmitin 10 kilowattia. Ja sillä voi sitten tarvittaessa lämmittää tuota boilerin vettä, jos näyttää siltä, että pelkkä sähkövastus ei riitä. Siinä on myös 1,5 kilowattin sähkövastus, jolla se aika hyvin on pysynyt lämpimänä. Että sitten kun mennään alle 10 asteen pakkaset, niin sitten tarvii keksiä jotain lisälämmitystä. Joko dieselillä tai sitten mä oon ottanut ylimääräisellä patterilla, joka mulla on tuolla toisella puolen tätä tilaa. Ja sitten tonne viimeiseen tilaan
Tänne on saatu tuo raitisvesisäiliö paikalleen. Ja sitten täällä on lähes kaikki, mitä putkiin ja lämmitykseen tulee. Tuossa raitisvesisäiliön yläpuolella näkyy tuo valkoinen boksi, se on lattialämmityksen säätöboksi. Eli sillä on käsitys siitä, että minkälainen sisälämpötila on, ja sitten se ohjailee tuota lattialämmitysverkostoa sen mukaan, että tarviiko sinne tuoda lisää lämpöä vai vähemmän lämpöä. Tässä ei muuten ole mitään kauhean ihmeellistä. Tuossa etualalla olevat nuo putket menee makuuhuoneen patterille, ja sitten siinä myöskin vähän näkyy käyttövesiputkia, jotka menee suihkulle. Käydään katsoa näitä samoja sitten toiselta puolelta, miltä ne näyttää sieltä. Täällä sitten näkyy tämä säiliön toinen pää. Nuo valkoiset sen yläpuolella on ilmanvaihtokanavia. Jos en ihan väärin muista, niin tuo on ehkä raitisilmakanava, joka menee sitten kylppäristä läpi ja makuuhuoneeseen. Jaha, autoja menee ohi, toivottavasti meteli ei kuulu. Ja sitten täällä on aika paljon säilytyksessä kaikkea, että siinä on tikkaat, pääsee tonne katolle aurinkopaneeleja putsaamaan. Ja polttopuita näyttää olevan tuo toinen tuossa säiliön päällä. Jatketaan eteenpäin. Eli täällä keskimmäisellä luukulla tuossa näkyy sitten sen harmaavesisäiliön toinen pää, se menee melkein auton laidasta laitaan. Täällä vasemmassa laidassa on ilmanvaihtokone, sitäkin taidettiin jossain jaksossa asennella. Ja sitten kun puhuin sitä lisälämmityksestä, jota tarvii kovilla pakkasilla, niin siellä on ihan perinteinen lämpöpatteri. Sitä ei kannata ajaa samasta pistorasiasta kuin ajaa inverteriä, koska sulakkeilla on rajansa. Sieltä ei enää saisi sitten otettua esimerkiksi hellalle tai hyvä jos edes valoille sähköä, jos laittaisi ton lämpöpatterin ja ton lämmin vesivaraajan vastuksen saman sulakkeen taakse. Ja sitten jos kurkataan tonne keskelle, niin siellä on myöskin tämän tilan oma lämpöpatteri. Eli tuo lämmittää suurimman osan ajasta ihan riittävästi, mutta sitten kovilla pakkasilla niin se tarvitsee vähän vetoapua. Jaha, siitä meni justiin rekka ohi siinä kohtaa, kun piti sanoa, että sitten täällä etumaisessa loosissa, tässä on raskaan kaluston korjaamo tässä samassa pihassa, niin tässä on aika paljon liikennettä. Mutta täällä on toinen sähköliitäntä, eli riippuen siitä kummalle puolelle autoa sattuu sähköliitännän saamaan, niin sitten voi ottaa sen kummasta luukusta tahansa. Glykoolia on ihan sitä varten, että jos tarvii täyttää diesellämmittimen kiertoa sieltä jossain välissä alkukäytössä, niin sieltä vähän hupeni, kun sieltä hävisi ilmat sieltä järjestelmästä, niin se on siinä sitä varten. Sitten siinä on hätävara-akkulaturi kautta apukäynnistin, eli jos sattuu käymään niin, että ei riitä enää akut starttaamaan, niin tolla saa sitten pistorasiasta ainakin riittävästi virtaa siihen hommaan. Ja sitten jos vielä avataan tuo lokasuoja tosta. Eli tänne on piilotettu sitten tuo Eberspächerin 10 kilowattinen lämmitin. Tästä lähtee putket suoraan tonne lämminvesivaraajalle, joka sitten tosiaan koko tämän pussin lämmitystä ylläpitää. Tässäkin kävi silleen, että tää oli vähän jäässä yhdessä välissä tää neste täällä. Oliko 27 pakkasta. Muuten se on pelittänyt kyllä tosi hyvin. Eikä edes mikään mennyt rikki jäätyessä, ei vuoda eikä mitään. Ei voi kun olla tyytyväinen. Aika äänekäs se on, että toiveissa on aina, että sitä ei tarvitsisi käyttää, mutta joskus on pakko. Ja tämähän ottaa ihan suoraan auton omasta polttoainejärjestelmästä dieseliä, että sitä ei tarvitse erikseen tankata mistään. Kuluttaa ehkä litran tunnissa tai jotain sinne päin, niin sen kanssa ei silleen tarvitse olla kovin huolissaan. Kulutuksesta muuten puheen ollen, niin mennäänpä seuraavaksi käymään tuossa ohjaamossa. Eli täällä on käynyt tämmönen ihmeellinen juttu, että
kulutus on puhunut alle 23 litraa satasella. Mulla ei mitään hajua siitä, että mistä se johtuu. Mut viimeksi kun kävin Lahdessa, vein auton sinne akkuliikkeeseen akkujen huoltoa varten, niin ton verran tuli sitten loppulukemiksi. En valita, mutta olisi ihan mielenkiintoista tietää, mistä se johtuu. Noin muuten täällä sisällä ei ole mahdottomia muutoksia vielä tässä kohtaa. Pari USB-paikkaa asennettu tuohon ja sitten on vatupassit sekä pituus- että leveyssuunnassa, niin näkee vähän, että milloin auto on suorassa. Vaikuttaa asumismukavuuteen ihan tosi paljon. Kamerat on edelleen tuolla, ne on toiminut hyvin. Ei niitä kauheasti muuten tarvi, mutta pysäköinnissä peruuttaessa silloin niistä on iso apu. Ja sit yhdessä välissä auto kävi kattohuollossa, katosta tuli vettä läpi, niin tää ei hetkeen toiminut tää ohjain. Mut sitten kun otti nuo ristipääruuvit tosta irti ja nosti ohjaimen paikaltaan, niin kävi ilmi, että huollon kaverit oli vaan unohtanut laittaa sarjaportin takaisin kiinni paikalle, eli siellä oli oikein klassinen johto irti. Aika helppo korjaus. Ja auto on katastettu uudestaan. Meni läpi huomautuksitta. Samalla tehtiin muutoskatastus. Eli nyt on oikea määrä penkkejä. 60+3. Ja auton omaksi massaksi tuli lopulta 15,76 tonnia. Eli vielä reilut 2 tonnia saa kuormata tavaraa, jos on tarve. Riittää kyllä varmasti kaikkiin mun tarpeisiin. Mitä muuta täällä ohjaamossa on, niin täällä on lämpötila-anturi. Tuossa sisällä on sitten näyttö sille, niin näkee vähän, että minkälainen ilmanala täällä on. Ja sitten semmonen yksi pikku lisäys, mikä on tehty tässä viime kerran jälkeen, niin täällä on ovi. Laitoin tuohon Jalen Doormanin ihan vaan sen takia, että en tykkää siitä, että pitää roudata avaimia koko aika mukana. Tuo on sitten ihan koodilla aukeava. Siihen on olemassa myös semmoisia avainlätkiä, mutta tykkään itse käyttää ihan vaan koodia. Mennään sitten sisälle. Täällä on sitten ensimmäisenä sohva. Tää kääntyy vierasvuoteeksi tosi näppärästi. Siihen mahtuu 2 nukkumaa ihan hyvin. Tuulikaappi on edelleen tuulikaappi. Siihen ei ole tullut mitään sen suurempia muutoksia. Vähän seinäpintaa sun muuta tehty kuntoon. Sitten on naulakot, joihin saa vaatteet nopeasti, kun tähän paikalle saapuu. Sitten kun mainittiin siitä lämpötila-anturista, niin tässä on sitten sen näyttötaulu. Eli ensimmäisenä on sisälämpötila. Täällä on nyt hirmu lämmin, kun on paistanut aurinko. Ja sitten niin kuin tuolla alalaajassa lukee, niin siinä on ohjaamo. Ja sitten tuolla ruumassa on vielä 2 lämpömittaria akulle ja vesille, niin näkee vähän, että miten ne pärjää. Tuossa mittaa sitten ihan tuolta isoilta hupiakuilta, että mitä niille kuuluu. Sinne näyttää menevän 29 volttia tällä hetkellä. Ne on 31,8 on niiden huippujännite. Se on aika paljon kuulosesti 24 voltin järjestelmään, mutta näin on mulle kaupasta sanottu, niin silloin mä uskon siihen. Tällä ohjataan diesellämmitintä. Sen saa laitettua tästä päälle tai sitten sen voisi ajastaa halutessaan, mutta en ole ainakaan vielä ajastusta käyttänyt. Ei ole ollut tarpeen. Katsotaan sitten ehkä ensi talvena, jos tulee kylmää. Ja sitten on nämä 3 vesimittaria, eli vasemmalta oikealle. Siinä on ensimmäisenä septi, josta sanoinkin, että se täyttyy nopeammin. Harmaa vettä ei ole juuri tullut, en ole ihan kauheasti käyttänyt mitään siihen liittyvää. Ja sitten tuossa näkyy raitisveden määrä. Sitä on vielä aika reilusti jäljellä. Ja sitten näiden mittarien alla on tämä pikkuinen nappula täällä. Tästä kun painaa, niin kaikista sammuu valot. Et jos sattuu olemaan herkkäunisia vieraita, niin tosta saa sitten pimeäksi koko tämän taulun. Sitten täällä on lämminvesivaraajan on-off-kytkin. Siltä varalta tarvii sitä se sähkövastus sammuttaa. Ja sitten täällä on tämmönen nappi. Tuo laittaa päälle kaikki sähkömagneetit, jotka näiden ovien sisäpuolelle on asennettu.
Tarkoittaa sitä, että ovet pysyy kiinni sitten matkan aikana ja astiat ei putoile. Sitäkin on nimittäin jonkun kerran jo käynyt ja jokunen pitänyt ostaa uuskin. Ja jos on tarvetta päästä tämän paneelin taakse, niin tässä on ihan yksinkertainen ikkunakatkaisija, kahva, mikä tää on. Ja täältä pääsee sitten käsiksi tänne johtoihin silloin, kun on sen aika. Sitten tänne on laitettu sähköt kokonaan viime kerran jälkeen, eli tuolla on tuo sähköpääkeskus tuolla takana. Ja sen alta löytyy tommonen pieni boksi. Se tekee 24 voltista 12 volttia, eli se menee sitten noille valasimille. Imuri on sijoitettu tuohon ja sitten siinä on lattialämmityksen ohjauspaneeli. Yksinkertainen plus-miinus. Tälle kerrotaan paljonko lämpöä halutaan ja sitten se ruumassa oleva pömpeli, niin se haistelee sieltä, että mitä se tänne lattian alle työntää. Jääkaappipakastin periaatteessa ihan standardi, mutta tila on sen verran matala, että siihen ei ihan mikä tahansa mahtunut. Tässä ei ole kuin vähän yli 170 senttiä korkeutta, kun tuo katto on semmonen kuin on. Mutta löytyi semmonen, joka siihen mahtuu ja joka toimii. Olen ollut siihen tyytyväinen. Sitten keittiössä pitää tietenkin olla uuni. Tää on nyt yhdistetty normiuuni ja mikrouuni, niin tää säästää tilaa aika paljon. Tuo 2 levyn induktiotaso on aivan riittävä. Jos joku ihmettelee mikä tuossa on, niin se on tuo mun drone, jolla mä otan nuo ilmakuvat. Sitten piti tehdä maustehylly ihan itse. Jaha, mikäs on tämä piippaus? No se piippaus oli varavirtalähde, joka oli sitä mieltä, että häneltä loppuu virta. Koitetaan pärjätä ilman. Maustehylly on tosiaan pitänyt itse tehdä, koska ei ollut valmista olemassa tähän missään semmoista, mikä olisi sopinut. Ja sitten on liesituuletin. Noin muuten keittiössä on lähinnä kaappi- ja laatikkotilaa. Tänne mahtuu enemmän kuin riittävästi kaikkea. Ja sitten koska en kahvia juon, niin mulla on automaattinen teen-keitin. Tämä löytyi Kickstarterista joskus. Ja koska voin, niin tiskikone pitää olla. Ja sitten se, mikä on pelastanut ihan tosi paljolta, niin tää ilmalämpöpumppu. Me siinä Oulun jaksossa tää käytiinkin asennuttamassa, että se ulkoyksikkö on tuolla takana alhaalla ja toimii erinomaisen hyvin. Sitten, jos mennään tänne vasemmalle puolelle, oikealle puolelle, mistä suunnasta sitä nyt haluaakaan katsoa, niin tuolla on päätöseinällä on ulkolämpömittari. Näyttää olevan +4 astetta tälläkin hetkellä ja sitten kun vielä paistaa, niin siellä on aika lämmin. Ja työpöytä, aivan välttämätön, koska jossainhan mun pitää nämä videot editoida. Sitten työpöydästä taaksepäin, tässä olisi ruokapöydän paikka. Se on vielä tekemättä, mutta kyllä se siihen joku päivä tulee. Ja sitten tähän ei ihan täyttä korkeaa kaappia mahtunut, niin laitoin 2 matalaa päällekkäin ja sitten tänne jäi vielä viereen tila pienelle kirjahyllylle, niin on sitten matkalukemistot mukana. Sitten jos jatketaan tästä tonne kylppärin puolelle. Eli täällä on saatu peilikaapit paikalleen. Löytyy käsisuihkua. Sitten tällä puolella on pyykkikoneen hana ja sen patterikotelo. Tuo on siis sähköinen hana, se pysyy auki 3 tai 12 tuntia riippuen miten sitä asettelee. Ja sitten on ihan täyskokoinen pesutorni. Tää on hirveän kätevä olla olemassa. Tuo palikka tuolla ylhäällä on ihan sitä varten, että kuivuri pysyisi ajoissa paikallaan. Se nimittäin kertaalleen tuli tämän tornin päältä alas. Törmäsi tänne. Mutta tossa on kaikki jäljet, mitä sitä jäi. Siis sehän olisi voinut mennä rikki koko paketti, mutta kauhean vähällä selvittiin. Ja sitten on suihku. Tää on ihan täysmittainen. Siinä on myöskin tommonen high-tech ratkaisu oven pysymiseen kiinni ajon aikana.
Mutta sieltä tulee riittävästi lämmintä, että siellä voi ottaa ihan täyden suihkun kyllä. Ovi siihen on laitettu, se on niin iso, että se ei mahu auki kokonaan. Se ottaa kiinni tähän pesukoneiden väliseinään, mutta se ei haittaa, siitä mahtuu kyllä kulkemaan ihan hyvin. Ja sitten jos vielä kiepataan tästä ympäri ja mennään tonne makkarin puolelle. Eli täällä on ihan täyslevyinen 160 sänky. Tänne ei lattialämmitystä tietty saa, kun tää on puhasta sänkyä koko tila. Mutta tää lämpenee tällä patterilla tosi hyvin. Nämä kaapit on Ikeaa, mutta nämä on päällystetty DC-fiksillä silleen, että ne näyttää suunnilleen samanvärisiltä kuin muu tila. Sitten täällä on vähän taidetta. Ja sitten täällä on nämä samat valot, mitä tehtiin silloin joskus viime kesänäköhän se oli. Tää vähän häiritsee tää ulkoa tuleva valo. Tää ei ihan täysin näyttää katto, mutta täällä on tähtitaivas. Löytyy kaikki tutuimmat tähtikuviot, jotka sattuu olemaan Espoon taivaalla silloin, kun minä olen syntynyt. Ja sitten täällä on pikkubonuksena Humppaporon tähtisumu. Sitä ei näkynyt toivottavasti Espoon taivaalla, se olisi vähän huolestuttavaa. Ja sitten noihin kattoluukkuihin on tehnyt tommoset eristeluukut. Niistä puuttuu vielä verhoilut, mutta se nyt ei ole ollut niin valtavan kriittistä. Nuo mä otan sitten kesäksi poissa, kunhan on niin lämmin, että sitä eristystä ei enää tarvita. Tältä täällä näyttää nykyään. Onko tää valmis? Ei. Onko tää koskaan valmis? Vähän epäilen, että onko. Mutta tää on kumminkin ihan käyttökelpoinen. Tällä voi jo lähteä reissuun. Tässä voi majoittaa yhteensä 4 ihmistä ja kuljettaa 4 ihmistä ihan mukavasti. Et kyllä tällä kelepaa ajella. Kaikkea voisi vielä tehdä lisää, mutta toistaiseksi on nyt tyytyväinen tähän, enkä ala mihinkään megaprojekteihin ihan heti tämän kanssa. Seuraavan kerran sitten varmaan kuuluu siinä vaiheessa, kun tulee tehtyä jotain mielenkiintoisia reissuja. Kiitoksia tältä kertaa katsomisesta ja palataan ensi kerralla. Hyvää kevättä!